Lähtöterminaaliin ovat saapuneet myös elämysmatkailijat Viki ja Reiska. Meidän piti lähteä Amsterdamiin. Viimeinen lento oli lähtenyt viideltä. No oltais menty sinne... Mä vetän huumeet. No, en mä ainakaan mitään huumeita käytä, mutta siis mä haluan lähteä johonkin. Niin kuin mä haluan vaan mennä johonkin. Tää menee niin kuin nuorena poikana, että tullaan lentokentälle ja lähdetään tosta johonkin päin. Ei muutkaan tekemistä työttömänä. Mä olisin mielellään lähtenyt vaikka Las Palmasiin. Taimaaseen vähän kuitenkin liian pitkä matka, että lento kestää niin kauan. Lähettiin poliisia kanssa. Nyt toi löi jotain isoa häiriä nokkaa. Mä lähdetään aamulla dami. Otetaan jostain joku seuraava lento, millä pääsee johonkin Eurooppaan. Eikö mä lähdetään sinne dami? Tästä on tullut niin iso lentokenttä. Missä tästä lähdet? Koelämä. Helsinki-Vantaastakin, että itse asiassa mä 80-luvulla olin tuolla katolla töissä joskus. Siinä vanhassa terminaalissa. Lähdetään nytkin, ei oo kysyä sitä tänä matkaa. Sitä mä oon aina ihmetellyt, miksi se kutsuu mua keinoin. Voit sä pyyhkiä noin kuolat pois sun puolta. Pelkkä lentokentälle tulo ei riitä. Itse lennollekin pitäisi päästä, mutta minne? Ei. Mikä takia nää tekee näistä lentokentistä näin tällaisia, niin kuin, että tää saa kävellä monta sataa... Se voi oikeasti olla niin kuin kaikki nämä toimipisteet niin yhä rivissä. Niin Helsinki-Vantaan lentokenttä on hyvin suosittu kenttä niin kuin maailmalla, mutta palvelu täällä on erittäin huono Lontoosta tai Pariisista tai Hongkongista tai Bangkokista tai mistä taas. Autetaan ihmisiä, et jos ne kysyy jotain. Amsterdamiin pitää vastata. Amsterdamiin, hetki vaan katsotaan. Milloin lähtee seuraava? Milloin on seuraava lähtö? Huomenna aamuna olisi ensimmäisiä KLM lentää 6.55, Finnair 8.15. KLM:n lipputoimisto on tämän käytävän päädyssä oikealla. KLM. Musta tää KLM:n toimisto kai enää on. Tääkin on kiinni. Tääkin on mennyt kiinni. Tämä pitäisi olla Helsinki-Vantaan kansainvälinen lentokenttä. Täällä on kaikki kiinni. On tää hienoa tää Suomessa olla. Pitää yrittää mennä sinne infopisteeseen ja kysyä sieltä neuvoa. Josko ne yrittäis neuvoa. Mä haluaisin kyllä vetää yhden pisseen. Kireydestä puheen ollen. Kyllä täällä on ystävänsä. Kalja, että päästä eteenpäin. Ei, kun otetaan vielä toisen. Ei, kun me lähdetään nyt kysyä niitä puhua. No käy sä kysyä, mä vedän tässä. Ja. Sä lähdet mukaan. Käy nyt röökin. Sulla on aikaa käydä röökin. Käyn tupakalla. Mä voin hajottaa ne. Puhelin on tossa latauksessa, niin en mä voi lähteä mihinkään. Ai Taimaalasit. Taimaalasit. Jos sä hajotat ne, niin käy ostaa uuden. 170. Sitä pitää aina ottaa. Oikeesti. Tekee sen kanssa mitä vaan. Aina mitään. Ei oo mikään kiire, ei oo mikään kiire. Nyt me ollaan tää sitten ihmetellä, että milloin päästä aamulla. Dami. Tää asiat päästä. Hauskaa iltaa. Miten? Eiks tää oo jo melkein aamu? Ei vielä. No, se on 9 illalla. 9? Joo. Hyvä meininki. Kello on 9 illalla ja 6.55 lähti se ensimmäinen kone. Niin, tässä on vähän lämmikettä. Mä käyn kysyä se lentolippuun. Mä nyt käyn. Venttaa tässä, mä tuun takas. Siellä on kaikki kauniit auringonlaskut ja lomus. Venttaa siinä. No niin. Mm.
Moi. Hän pitäis päästä ensimmäisenä, niin on dummy. Tulis nyt sitten. Kaksi yötä vaan perillä, niin 609 euroa ja 81 senttiä. Voi olla luoja sentti. Ja tää Suomessa on niin hyvä palvelu. Saaks teet mitään kirkkaita? Kirkasta. Niin, siis niin. Ei valitettavasti saa. Sitten kun mä täytän 12. Sitten mä yritän iskeä sun. Joo. Happy. Hauskaa illa jatkoa. Samoin. Otetaan me nyt yhdet valitus. Tässä vaiheessa ei jännitä yhtään. Katon ton hinnan, jos siinä olisi paluu sunnuntaina. Hinta tippuu heti 370 euroa, jos edestakainen hinta per matkustaja. Mut sä et tiedä KLM hinta. En valitettavasti. Se on kysyttävä heiltä sieltä. Muunneksi auki niiden toimesta? Veikkaan 6 aamulla. Täytyy se KLM vielä kysyä. No niin, mitä saitte aikaiseksi? Torstaasta sunnuntai 370 per nuppi Finnairin. 370 per monta päivää? Sunnuntai palo. Onko en tiennyt se KLM-hintoja vielä? Finnairi sanoi, että ei he voi tietää kilpailija mitään. No viittu tietenkin. Ketäs Masvalla on rehellinen? No. Sano, Finnairi voisi sanoa, että jumala, että sä pääsit tuon lentoyhtiön paljon halvemmalla. Business on business. Business on business. Me täytyy aamuun venttää. Ei, kyllähän netistähän hän näkee, tuossa pitäisi olla tässä nettiedusta. Maailman matkaajat Viki ja Reiska etsivät yöksi majapaikkaa, jossa lepuuttaa hetki väsyneitä jalkojaan ennen mahdollista lentoaan. Tää tulee oikein hyvä fiilis, kun saa kävellä. Tuolla on täs Hotel Hilton. Tää saa katso jopa liikuntaa. Kato, mihin kävelet. Tuolla Hotel Hilton. Kumpa on mennä? Siis, kello, siis eikö tää ole lentokenttähotellia? Hiltonissa maksaa varmaan pullo ollut tässä 70 euroa. Täällä on hotelli. Niin, mutta täällä on hotelli. Niin. Oikein hyvää iltaa. Viki. Mut kysyttiin hotellihuoneen hinta, niin 180 euroa hengen huone. Kamala hinta. Saat panna pääntyynyt muutamasta tunnin. Aivan kamala. Viki. Viki, tunne sieltä. Mitä me nyt tehdään? No nyt pitäis mennä taas kerros ylöspäin. Mut voitaisko käydä ottaa tossa yhdet? Viki ja Reiska siirtyvät nyt seuraavalle tasolle. Mutta sitä ennen vielä ehkä hiukan virvokkeita.